Morjesta. Me lähdettiin nyt tässä lauantai kunniaksi tähän riskiretkelle Helsinkiin. Ja mikä sali tää nyt oikeastaan on? Joku fitness center. Kuitenkin niin olisi tarkoitus heittää semmonen kunnon reeni tässä. Ja eihän mä tälläkään kertaa yksi uskaltanut lähteä, että on mun tää treenikaverikin tässä. Tunteeks kukaan tätä kaveria, mutta mites Pode, mitä sulle kuuluu? Pelkkää hyvää. Sä oot tullut dietillä nyt pari kuukautta. Joo, joo. Miten on mennyt? No, semmonen 9 kiloa pudonnut ja sama malli aiotaan jatkaakin. Noni, hyvä juttu. Ilotellaan. Joo. Ja meillä on tässä ennen treeniä. Otetaan tässä latausjuomat, tuon D-stunneri ennen treeniä ja sitten treeniaikana aminofyyssonit. Katsotaan miten ne potkii. Mulla on ainakin toistaiseksi toiminut tosi hyvin. Me ruvetaan tässä nyt tekemään sotasuunnitelmaa ja ollaan kohta tuolla taistelutantereella. No niin, kunnon alkulämmöt. Kokka pidempään se. Pitkä liikerata vaan. Hyvä pole. Vitun kova vauhti. Siitä vaan. Ei oo enää paljon jäljellä. Haet sitä 300 sieltä perkele. Hyvä. Nyt on tekemisen meininki. Noniin, 10 sekuntia vielä. Paina vaan. 5 kovaa vetoa. Koko ajan vaan parempi. Sit mennään. Panna paino. Noni, vielä 6. 3 vielä. Hyvä. Noni. Helppo kyltti nyt siitä. Rupet vääntää vaan. Selällä. Yksi vielä. No niin. Mene itse. Vähennä vaan. No niin. Hidas lasku. She
mennä vaan. Nyt se tekemisen meininki siihen. Hyvä. Ota vaan ylös. Saadaan jotain aikaiseksi. Tosi kavaa ja se. No niin, pode, saatiin reeni vedetty. Miltä tuntuu? Pikkasen hakattu olo, ainakin vähän vaikutti tuossa reenin loppupuolelle, että alkaa pikkuhiljaa riittämään. Ei siinä, seuraavaan kerran sitten vielä kovempaa ja lähdetään hakemaan niitä parempia tuloksia vielä siitä, niin mä luulen, että tota menoa kun jatkaa, niin varmaan tulee hyvin kehitystä. Äijä jakso helvetin hyvin loppuun. Täytyy nostaa hattua. Et sitä itsekin joutui aika koville tuossa loppuvaiheessa tässä, kun on näitä eri liikkeet, mitä ei normaalisti salin tee, niin saa ihan mukavia herätteitä. Vähän yskittää ja semmonen hakattu olo, olkapäät, selkä, mutta hyvällä tavalla.
Että tästä me jatketaan ensi kerralla. Ja terveisiä katsojille, sinne muskleäjille ja muille sonneille. Pysykää kanavalla ja ei mitään. Poden kanssa jatketaan tätä taistelua. Mä juon vielä palkkaria tässä ja pikkuhiljaa alkaa hengitys tasaantumaan. Illalla on pakko venytellä, että jaksaa taas. Huomenna jalkatreeni ja ei mitään. Jatketaan ensi kertaa.